Moro. Eli Ollien tutorial olisi tarkoitus nyt tehdä. Eli tarvitaan fingerboard tai tek. Joo, eli aloituksena on nyt laittaa sormet laudalle. Mä pidän ite suunnilleen näin. Olliessa silleen kauheasti on väliä, että sen voi pitää näinkin. Sillä pystyy vaikuttaa vähän enemmän siihen. Että jos vetää näin, niin sitä saa silleen niinku vähän enemmän nousemaan. Ja jos taas pitää täällä, niin sitten taas tulee vähän enemmän semmonen matalampi ja suorempi. Mut joo. Eli tämmönen olisi tarkoitus saada. Tommonen. Jos sä oot ihan aloittelija, niin saada sun poppi. Eli tehdään vaan nyt tälle. Saada se poppaamaan. Noin. Sitten kun oot saanut ton popi, ja sitten teet sen popi, ja sitten saman tien sen popin jälkeen vedät sormea näin tänne eteenpäin. Näin. Tonne. Eli sen pitäisi olla silleen niinku näin. Eli kannattaa varmaan, jos on tosi hankalaa eikä yhtään hallussa, niin paikalta lähtee vetämään näin. Sitten kun saat se edes tämän verran nousemaan, niin silloin se on jo Ollie. Ollie on Ollie korkeudesta riippumatta. Pikkuhiljaa koitat saada sitä nousemaan korkeammalle. Koita pitää se silleen realistisena, niinku tollasena, eikä tällaisena. No. Elikkä ei kannata aloittaa treenaamaan sitä näin. Elikkä silleen, että sä vedät taaksepäin ja sit vedät näin ja eteenpäin. Et mun mielestä se on aika ruman näköistä, kun laudan kanssa lennetään näin ilmassa. Eli pitäisi olla semmonen suora ja sellainen virtaviivainen. Tonne. Eli kun mä teen tästä hidasta, niin huomaatte, että miten se niinku, kuin nopeasti ne sormet, että se tulee yllättävän nopeasti. Ja tää on ihan hyvä tapa. Jos sä oot jossain, missä sulle ei ole lautaa, niin treenata vaan tämmöstä liikettä. Tommosta, niin saa sitä sormituntumaa. Ja tässäkin yksi harjoitus, mitä mulla on tullut mieleen, mitä välillä tulee tehtyä, että laittaa koko niinku kämmenen maahan, että tekee pelkästään niinku sormilla sen liikkeen. Tää on aika hankalaa kyllä, mutta sillä saa niinku vähän vahvistettua noita sormia ja
silleen, että sä niinku teet sen niillä sormilla. Ja sitten yksi juttu on se, että se ollie pitää lähteä aika kevyesti. Niinku tolleen. Ihan kevyesti. Toi on niinku tolleen kevyesti. Lähinnä trukit ja renkaat kestää paljon pidempään, kun teet se tälleen kevyesti. Kaikissa tempuissa niin on niinku pohjana ollie. Se on niinku ihan niinku välttämätön temppu osata. Totta kai niinku helpoin temppu on varmaan niinku popsave. Mutta takaisin ollieen. Eli paikaltaan treenaat sitä niin kauan, että saat sitä lentämään ilmaa. Sitten sen jälkeen kannattaa sit ruveta aika nopeastikin heti kun se nousee, niin totutella vetämään sen vauhdista. Se voittaa pitää sillä, että se pysyy koko ajan tasaisena se liike. Tällä tavalla. Ettei se mene silleen esimerkiksi näin, että sä menet näin ja sit sä hiljennät ja menet vähän taaksepäin ja näin. Et totta kai alussa voi olla vähän hankala saada tälleen suoraan lentämään eteenpäin. Et voi niinku olla. Et kyllä mäkin tein aika kauankin ollien tällä tavalla. Se on niinku aika epärealistista, että sä tulet näin ja lennät näin. Joo. Eli kannattaa treenata. Ettei sekin on jo jotain, että saat sen vaikka näin. Kyllä se korkeus sieltä sit nousee harjoittelun myötä. Ja korkeuden ollien nostamista on hyvä harjoitella hypetämällä se ollie jonkun päälle, esim. DVD-kotelon tai jonkun muun vastaavan. Noin. Sitten kun se menee hyvin, niin sitten lisää korkeutta. Kiitos Paulille muuten tästä. Tuon kesäaikana tullut syötyä näköjään vähän jäätelöä. Noin. Ja sitten vaan sama juttu, eli yritetään päästä sinne päälle. Ja sit kans kannattaa treenata sitä, että että ollie tulee joko noussille tai teille. Et ihan noit grindejä ajatellen, niin se asento, että kannattaa opetella hallitsemaan sitä. Ettei se tarvi olla korkea, että sä saat tehtyä. Se pitää vaan nopeasti vetää se tonne.